sisään portista uudestaan. Jos hiihtohissejä yhä nousee, toivon tosi retkeilijöiden ryhtyvän tosi toimiin. Olisin itse ensimmäinen vapaaehtoinen, mutta valitettavasti minulta puuttuu kaikki tietous räjähdysainealalta. Olit sä silloin, kun sä lausuit tän, niin ihan oikeasti valmis lähteä tekemään jonkun iskun räjähdysaineella? No kyllä, ainakin siis materiaa vastaan toki, mutta että joo. Esimerkiksi siellä Kessin, siellä Inarissa, niin jos mä olisin vaan osannut sen patsioin silloin, jota myöten sinne mentiin hävittämään sitä erämaata, jos mä olisin vaan osannut jotain panoksia sinne asettaa, niin jopa silläkin uhalla, että mä olisin jäänyt kiinni ja saanut pitkät tuomiot, niin kyllähän mä olisin sen tehnyt, mutta tämä kaikkinainen kätevyyden puute oli kyllä silloin selvänä esteenä. Omistan tämän kirjan Andreas Baderille ja Ulrike Meinhofille, heidän ehdottomuudelleen ja heidän aniharvoille aseveljilleen. He ovat tienviittoja, ei Jeesus Nasaretilainen eikä Albert Schweitzer. Mikä saa sut omistamaan sun kirjan Toisinajattelijan päiväkirjasta Andreas Baderille ja Ulrike Meinhofille? No, ennen kaikkea se, että ne uhras henkensäkin aatteen puolesta. Kun mä ajattelen, mitä nämä syväekologit, joilla on maailmasta oikea kuva ja pyrkimys pelastaa maailmaa, niin ne ei riskeeraa eikä uhraa mitään, kun ne pidättäytyy tämmöisistä attentaateista ja aseiden käytöstä esimerkiksi, niin nehän ei joudu sitten mihinkään todella kiipeliin, mutta nuo juuri niin henkensähän ne menetti nuo sitten sen oman aatteensa, vaikka se ei ollut minun aatteeni, tämä niillähän nyt oli tämä. Aivan, eli se aate ei ollut se pointti, vaan se, että joku uskaltaa nousta niin, jotain isoa instituutioa vastaan, joo, ja ottaa se, siitä siipeensä. Se oli jo uraatuvaa. Ihailtavia juttuja, kun ajattelee ne Italiankin punaiset armeijakunnat, kuinka ne sen Aldo Morohan oli se semmoinen läpikotaisin korruptoitunut kammottava tyyppi, joka oliko se nyt pääministerinä ja sotkeutunut kaiken maailman hämäriin liiketoimiin ja kuinka ne sen kaappasi, niin se oli niin loistava se koko juttu. Ja kyllä ne sen otti siitä, ne ampui heti henkivartijat siitä ja otti sen elävänä sieltä ja koetti sitten käyttää sitä panttivankina ja saada niin kuin sillä käydä kauppaa, mutta ei, siinähän ne epäonnistui sitten ja sitten ne ilmoitettiin, että se löytyy siltä ja siltä kadulta ja siellä se oli ammuttuna autossa sitten. No minkälainen ja miten pitkälle menevä terroristi on sun mielestä hyväksyttävää? Ja minkä puolesta se pitää tehdä, no sekin jotta se on hyväksyttävää? Sekin on vähemmän tärkeää, minkä puolesta, kunhan se sekoittaisi näitä länsimaisia yhteiskuntia. Niin se on. Kyllähän mä oon joskus ajatellut sillä lailla, että niin kauan kuin yksikin terroristi on jäljellä, niin jotain toivoa vielä on. Mihin se terrorismi pitää kohdistaa? Talouteen, politiikkaan vai ehkä niin, johonkin muuhun, virkakoneisto? Koko järjestelmään. Koko järjestelmään ihan. Kaikkea, mikä hallitsee muita. Niin, olihan se esimerkiksi se, joka oli niin kuin kaikkein loistavin yksittäinen teko, se niiden tornitalojen hävittäminen, kun ne sai ne kolme lentokonetta siellä. No onhan siinä se hyvä, että ne tätä länsimaista elämäntapaa ja näitä länsimaisia kulttuureja vastustaa, ja joka on se pahin maailmassa tietysti. Se tapahtuu se raihnautuminen. Ja vanhuus sillä lailla, että ei ole enää voimia itsemurhaan, että ihan tämmöiset surkeimmat vanhukset ei pysty tekemään itsaria, että kyllä kai sitä täytyy vaan sitten